Morjesta, tervetuloa takaisin tahkumisten pariin Dextan kanssa, ja tänne me jäätiin viimeksi tämän herrasmiehen tykö. No nyt on ajastinkin päällä, ja hänelle piti käydä kaapelit korjaamassa, ja senhän me myös käymme tekemässä. Tässä välissä en ole tätä nyt pelaillut ollenkaan. Itse asiassa jatkan täysin samalta istumalta kuin mihin lopetimme viimeksi. Jälleen kerran teillähän tämä näkyy sitten vasta myöhemmin. Mutta sieltä päästään ulos. No niin. Nyt ikään katsoo muuta, että nauhoitus on päällä ja ääntä ja kuvaa tulee ja kaikki kunnossa. Hyvä. Ja tuoltahan me oltiinkin jo vedetty sitten zombit matalaks. Mä oon kyllä käynnistänyt pelin tässä välissä uudelleen, että onkohan ne nyt spafraantunut takaisin sinne. Anybody hear me? I'm alone in my hunting stand and there's a sea of infected under me. I'm not gonna make it. Mua ei kiinnosta nyt yhtään se, että miten sä aiot siellä pärjätä. Meillä on täällä hommat jokseenkin kesken. Mistä? Mitä sä haluat? Olisiko mun niinku pitänyt... lähtee tuolta asti katsomaan, että mikä juttu täällä nyt on. Ilmeisesti. Tästä talosta. No niin, täällä on johtoa ainakin. Se on siinä, mutta se ei saa ilmeisesti virtaa nyt. Eli lähdetään katsoa, mennään. Tuleeko tässä jossain vaiheessa jotain katkoksia? Tuohon astiakin näytti ihan ehjältä. Ja on tossa. Siis ainakin näytti, että olisi katkennut, mutta... Sitten oliko joku grafiikkapuki vaan. Mikä juttu tää on? Se menee tonne ylös asti. Mä en ole nyt ihan varma. Fix the cables. No tossa on nyt ainakin. No niin. No, mennään nyt vielä tätä pitkin. Sitten se menee tosta tonne. Sekasotku tässä kaapelissa kyllä. Täällä näyttäis aika ehjältä. Tossa. Restore the power. Okei. Okay. Se on vaan parista kohtaa mennyt. How do I even... Onko se sitten tuolta ensin vai mistä täällä pitää ekana vääntää? No mä menen tänne ensin, vaikka tää nyt varmaan ihan turhaa edes takas juoksemista, mutta... Noin. Mä tänne ylös. Mä en tiedä. Oi, no niin. Sieltähän katosi maa jalkojen alta. Katos, täällähän olisi vaikka mitä. Premium sigarettes. No niin. Mutta muita mä en välttämättä tarvi. Onko se johtuu edes täällä? On se tossa, no niin. Sieltä. Ja sitten. Tänne. Pitäis mun jotenkin päästä tohon vai?
Terve. Noni. Realize. The safe zone unlocked. Nice. Tänne saadaan sitten tallenta. Tallentakin jatkossa todennäköisesti. Joo, kyllä siellä on tallennuspointti. Sitten mennään katsomaan, onko Attila tyytyväinen. Onko se on sammunut sinne? Ainakin kaverilla näytti sen verran viinaa siellä olevan, että... Tai oliko tyhjiä pulloja sitten jo... Jaha, se ovi ei aukene meille. No mitä helvettiä, onko se nyt pistänyt nämä ovet takaisin säppiin? Dude! You are pissing me off right now, no niin. Täältä. Missä se oli? Yläkerrassa. No ei täällä. Tuolla se oli. No niin. Get your electricity back, Attila. Now what? Now we can get to work, Mr. Crane. I'm researching traces of the prophecy about the god of the sun in the relics of local culture. It seems like a matter of life and death to the mother. And I'm in no position to ask why. So, now we have three ancient monoliths to investigate. We're looking for specific features, so you'll need to see them in person and describe each one to me. Now that I have the power back on, we can stay in touch while you're out there. But please hurry, Mr. Crane. I won't live forever. Notka se nyt ihan niin kuolemassa. Inspect all cult places. Oh, fuck. Niitähän riittää. Niitähän riittää. Kuinka kaukana? Kilometri, 200 metriä, 400 metriä. Joo. Oi, perhana. Hetkone. Tuolla olisi lähin. Jaha. Okei. Luulenpa, että on nyt järkevintä kuitenkin hakea tuo auto tuolta. Ehkä voitais mennä tonne 400 metrin päähän ensimmäisenä. You are in safe area. Not for long, baby. Ui saatana, enhän mä en muistanut, että tossa tollanen oli. Nyt on kyllä pakko korjata tää auto ja melkein lähti henki, saatana. Huhhuhhuh, vähän pelästyi. Hetkonen nyt tuli mieleen. Katsotaas blueprinteistä. Helikopteri meni ohi sitä. Auto upgrade. No, taas. Tossa. Täällä meillä oli yksi juttu ainakin. Okei, me ei saada vielä mitään näistä, koska meillä puuttuu synthetic juttu. Tuommoinen pitää ainakin yksi saada. Mä muistan, mikä se näistä nyt oli. Niin sitten meillä on kaikissa level 6. 6 hommelit, mutta... Noit tarvii nyt sitten jostain saada kerättyä noita synthetic hommia. Okei, okay, tää on oikea suunta. Hyvä. Nice. Sieltä matalaks vaan. Oho. Okei, me ollaan nyt täällä alueella. Homma helpottaisi, jos me saatais myniät naamalle, mutta... Ei helvetti. No ai saakeli nyt. Kaiken maailman zombejakin tänne. Okay. One of those monoliths was supposed to be here. It either evaporated or something pushed it into the water. Älä nyt viit. Nyt näyttää siltä, että meidän pitää mennä tonne noin veteen, mutta sä meet sinne kyllä varmasti ennen meitä. Noni. Päivys sit. No mene sit, mene sit. Sinä perässä, noin.
Tuo nyt paskua, tuolla ihan raivun partaalla noita kiviä. Se on varmaa, että sen mä tiputaan ennen kuin mennään tästä eteenpäin. Mihkä? Tipus nyt jo hyvänen aika sentään. Nyt osu päähän, no niin. Ihan muutama steel poltti meni siihen kaveriin, mutta onneksi se saadaan takaisin. Hei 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 hei! Et vie meidän ammuksia. Mutta aika nopeasti tää nyt päätteli, että tuonne veteen. Veteen sit pitäis. Noin. Toi ei näytä kauheen syvältä. Mulla lähtee varmaan henki, jos mä lähden sinne nyt hyppimään. Ei tee mieli kuolla. Sitten mennään vähän turvallisemman näköistä reittiä sitten alaspäin. Kenties. Ai ei. No, kyllä se sen verran syvä. Ai. Niin, mitäs täältä nyt sitten löytyy? Tarvitsis mun lähteä sukeltelemaan tänne. Mitä mä muka pidän radiopuhelimessa yhteyttä siihen kaveriin, jos mä oon uppeluksessa? This cannot be right. Right? Jos mä soittaa sille, jos mä oon pinta. So what I'm supposed to do? Perhana. Onks sä kiinni sit? Kallista. Mut. Mulla on nyt mitään hajua, mitä mä edes etsin täältä. Ei sitä pienintäkään kärryä. Mikään ei oikein erotu joukosta. What the hell? Ja mä en edes muista yhtään tätä tehtävää. Tosiaan tää joskus pelannut, mutta nyt ei oo kyllä mitään muistikuvaa tällaisesta duunista. Mä täällä on mitään. Tossa on jotain. Okei. No niin, oliks se nyt sitten se juttu? Mä menen kertoon siitä sillä heti. Vähän realistisesti pelisin tästä tuon kiven päälle niin kuin soittaa mihinkään. Until I got a monolith. And? It's underwater, but I could see the remains of a painting. There was like a head, I think. Could it have been a mask? Yeah, maybe. Good work, Mr. Crane. Kyllä se riitti sulle. Joko pää tai maski. Ilmeisesti tää kaveri tietää jotain, mitä me ei tiedetä. Alright, alright. Hey, thanks. Ooh, fuck. Tiedätkö mitä? Sä lennät alas. Se on varma se. Tänne sieltä. Ei älä rupee paiskiin nyt yhtään mitään, on tosi lapsellista. Tänne sieltä. Ja sinne hän menee. Selviskö? Ei varmaan selvinnyt, no niin. Asia, kerrankin. Musta kyllä tuntuu, että mulla on muistikuva, että mä olisin silloin ensimmäisellä pelikerralla saanut tehtyä tuon saman kikan tolle. Okei, nyt meinaan käydä vähän nolosti. Mennään itsekin lentää sitten alas. Mä en nyt oikein löydä reittiä täältä tossa. Onks se ruumis täällä vielä? Tähän se johonkin tipahti mun mielestä. Eikö siitä jäänyt edes semmoista pakettia?
että nosto yleensä jää. Ei sitten. Miten mihinkä suuntaan mä nyt tästä oikein menis? Oho! Niin, ollaan vähän kyljellä. Tosta ei kyllä varmaan mennä yli. No, mennään tänne päin. Kauheimmissa asennossa joutuu ajalle. Päätyy omat niskakin, kun vetää täällä päävinossa. Tuo on kauempana. Vittu, mitä maastoajelua tää nyt oikeesti on. Ehkä mä jätän tän auton nyt tähän. Toivon, että täältä pääsee. Ei perseen sutisun. Sehän on jossain tuolla. Ai, suoraan tipahdin sen vieren onni ja sitten sieltä taas tulla, Vittu sit. Oho, noni, ei. No, irti nyt sieltä saa. Missä se alue on? Ei! Oltiin varmaan ihan jossain kuilun partaalla siinä. Oli muuten hyvä leffa, kuilun partaalla. Sylvester Stallone siellä. Kannattaa kattoa sitten kattella. Tietysti siitäkin on kyllä aikaa, kun meikäkin se on viimeksi tuijotellut. Tuolla. Aha. Mielenkiintoinen. Mitenkös me sinne päästään? Niin. Mutta kun kiipeilemään sitten vissi. Aha, uppeluksiin meni. Sipä aurinkokin laskeen taas. Mä en sitä viimeistä kyllä mene hakemaan hemmetti pimeällä. Toivottavasti tässä nyt on sillä lailla matkan varrella save paikka, että mä pystyn nukkuu sen yön pois sitten. Yhtään ei kiinnosta kyllä öisin kulkea täällä. Pätkääkään. Se laskee ihan pirun nopeasti vieläpä. Ruvetaan vetää varmaan tääkin pimeässä. Mistä? Noin. Alright, rauha. Saatko kiinni siitä? Et saanut. Sehän oli kiva. Noin, jostain syystä mä oletan taas, että meidän määränpää olisi aivan jossain ylhäällä. Saatana. Mä oon vetää. Alas sit. Minne vaan. Noni, siinähän se on. I see a monolith, Attila. Describe it, please. There's a painting, looks old. It's got ants moving toward a circle, and one inside the circle has a red head. No, Mr. Crane. Those are not ants. They're meant to represent believers praying to the sun. Whatever, if you say so. The one on the inside is wearing a special ritual mask, if I guess correctly. All right, that is helpful. Please move on. I don't wanna move on. Alas. Kuu pitkä matka tuonne on kilossa. Onkohan tuo tarpeeksi syvä?
Orisskillä vaan. Kyllä se oli saatana. No onneksi ei ottanut nyt damakea, mutta ei se kyllä syvä ollut. Oi hemmetti. Aurinko laskee. Sinne on vielä matkaa. Se jos joku tässä puuttuu tässä pelissä, niin on tuu tappajavalat. Se olisi kova, kun tuolta tulisi nyt joku saakeli sinivalaisen moloskauttelisi tuossa vieressä, niin kyllä olisi aikamoista kuumotukset. Helvetti, nyt oikeasti on jo pimeä kohta. Se autokin. Autolla on edes jonkinmoiset mahkut selvitä tästä. Hyvin pienet nekin, mutta edes jonkinmoiset. Toisaalta, jos nyt alkaa yö, niin me saadaan kuitenkin niitä pointseja tästä ajamisesta täällä. Tuplatenko se nyt oli vai jotain? Perhana, eiks nyt oo jo yö, hei, come on. On jo pimeä, no niin, anna nyt niitä tuplapointseja. Tässä hypystäkin olisi ollut komea saada tuplapointsit. What the fuck? No nyt on night is coming. Skill points gained during... No, tuplat. Tuplapisteet, yeah, yeah, yeah. Oh, fuck. Se ei kyllä lohduta siinä kohtaa, kun noit on perässä. Tällä sinisellä valolla on vaikea ajaa täällä. Mä en osaa kytkeä sitä poiskaan. Voi vittu. Ei oo monta sitä, tai ei edes 100 metriä, ei vittu. Älä nyt viitti, kun se paikka, mihin pitää mennä, on tuolla. Hyi, miten sä heti hyppäät muhun kiinni, saatana! Ai! Vittu, mä niin tiesin, että... Saatana, missä se paikka on? Vittu, tuo olisi ollut seifaus, mutta olisi oltu siellä ehkä suojassa. Älkää nyt löytäkö. Hei, teet on ihan helvetisti joka puolella. Älä. Pysy siellä. Ei osaa sylkeä tänne, please. Ei saa sylkeä tänne. Vittu, ne sylkeä tänne. Hiilo. Ihan kusessa. Vittu, ja sieltä tullaan taas, saatana läähätys kuuluu vaan vittu korvassa, perkele. Missä vitussa? Kiva, kun sä oot... Ei! Ihan oli taas siinä vieressä. Älkää nyt jaksako. Mä en halua nyt oikeasti kuolla, kun... Mulla olisi edes mahku saada kerrankin niitä legendapisteitä. No ollaan puolessa välissä niitä. Älä kuole! Mihin vittuun? 130 metriä tonne päin. Helvetin taskulampusta. Noniin, nyt on pimeät. En todellakaan nauti tästä yöaikaan. Vittuja sieltä tulee, saatanalla. Läpsyttelijä, helvetti. Enkä pääse kiipeen ylös. Etkä nyt vittu kuule mua sitten.
100 metriä tonne päin. Lähetys kuuluu, lähetys kuuluu. Sieltä tulee lisää. Ei, ei, ei. Vittu ei. Onneksi näin tuntossa. Voisiko nyt olla niin, että niitä ei vaan tällä alueella kiitos olla? Siinä. Noni, tutki se nyt. Attila, I found one of those monoliths. What do you see? Big ass stone, that's what. And also an old painting. It's a sun on top of a mountain crossed with a zigzag. Anything else? Yeah, someone added Amir Hart's jasmine on the side. Does that help? All right, Mr. Crane, let's move on. Oh, okay. Semmoinen. All right, Attila, that's all of them. Now what? You'll have to start climbing, I'm afraid. Head to the highest mountain you can find, to a place known as the Temple of the Sun. Vitu kuumottavaa tää tämmönen pimeä. Tää on oikeesti tehty mun mielestä tosi hyvin. Näyttää aika aidolta. Jollekin korkealle vuodelle nyt sitten pitäisi päästä. Eikö tässä ollut mitään collectiblejä? Okei, mun hirveesti niinku huvita jäädä tänne. Kohta taas jonkun volatailin sylissä suoraan. Joo, sieltä lähetykset kuuluu jo. Mä oon suojassa. Just a whole lot of climbing. I did warn you. Toivottavasti ne volatailit ei pääse tänne. Miten mä pääsen täältä skiipeämään mihinkään? Ei ne kai täällä pyöri. Pysy helpommassa maastossa toivottavasti. Jos mä hajottan näitä. Tämä on kyllä vähän jännä tehdä tällä yöaikaa, mutta käs siinä kun kerran nyt. Toistaiseksi ainakin ollaan suojassa noilta volatailelta, niin. Onneksi otti kiinni sitten. Onko se on tää nyt? Mä en nyt yhtään tiedä, onneksi me edes oikeassa mestaan tällä hetkellä. Nyt kyllä kuuluu lähetys. Terve. Tuossa mut näkee, niin se rupeaa sylkemään. Pakko ottaa hetki. Taskulampu lataantuu. Oi, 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 oi! Oi, oi! Seis, seis, seis. Rauha, rauha. Vittu. Totta kai mä tipuin. Onkohan tossa... Tietenkään... Ai saatana. Vittu, ois pitänyt mennä siihen puulle ihan vaan kunnolla. Mä en yhtään tiedä tällä hetkellä mihin vittuun mä... Mistä mä pääsen? Just... Elää jaksaa! Vitu perse, saatana, tää on ihan saatanan korkealla. Joo, no niin, se oli siinä. Se oli siinä. Sen mä vaan sanon, että tästä ei enää selvitä. Vittu, kun mä en tosiaan näe edes, mihin mun pitäis mennä. Pakko mennä johki. Mä oon puskas piilosta, että vittu nyt nää mua, te ette nyt nää mua. Kun mä itekään näe täällä paskan... Vittu, mitä? Anteeks mun kielenkäyttö tällä hetkellä, mutta mä oon ihan pikkasessa paisessa. Hemmetti soikoon nyt. Kohti tuntematonta.
Vittu, mä en näe täällä mitään. Mulla lähtee varmaan maa jalkojen alta ihan justiinsa. Sinne vaan volataille ja kohti. Siinähän se. Vittu saatana. Nyt nää mua enää. Taas lähetystä joka suunnassa. Jos tästä selviän, niin mä saan vissiin aika hyvät survivor-pisteet yöstä. Voitko kiivetä? Se näkee meidät kohta. Mihin päin mun pitää mennä? En täältä pääse mihkään. Nämä seinät ei ole tehty kiipeämistä varten nämä. Olis kalliot, mitä nää. Sitten mä pääsen takaisin sinne saakeli reitille. Toki on jossain hevon hemmetissä. Olispa kätevää, kun täällä olisi, jos hei, tuolla on muuten joku seivitalo. Hitto, mä menen sinne. On pakko päästä sinne. Mä en muista tällaista paikkaa. Ihan sama. Otetaan auto tänne. Sitten päätyy nyt. Nyt nukutaan tää yö yli. Tästä pitäis kyllä tulla ihan hyvät pojat. Eiks me saada mitään? Kai nyt jotain pistettä saatiin tosta, me selvittiin, hei. What? Sitten saatu mitään. Missä se auto on? Se on tuolla. Okei, nyt on parempi mieli lähteä tähän hommaan. Näkeekin jotain. Mä vaan vieläkään tiedä, mistä mä pääsen sinne parhaiten. Siis katotaas nyt. No siinä on oikein mitään kunnon reittiä näitä olevan. Mennäänkö tää auto nyt vaan tänne? Ai. Heippa auto. Vittu, heippa kaikki. Näköjään päivälläkäs sen kivempaa. Kato, on vetänyt joku itsensä hengiltä. Hemmetti, tää ei ole ollenkaan kiva tehtävä. Mistä mä sinne äsken löysin jonkun reitin? En tiedä yhtään, missä mä tällä hetkellä menen. Saanko mä tostakaan kiinni? En. No koetas nyt valua alas sieltä. Mulla on mitään hajuakaan, missä mä äsken olin, kun rupes olla vähän hemmetin synkkää. Niin. Ihan niinku tosta ois mahkuja päästä jonnekin päin. No niin. No, älä nyt. Hei, mitä sä nyt teet? Menet siitä. Oho! No nyt otti korkeutta.
Joo joo, mennään tästä vaan, että väkisin saatana. Perkelee oksat. Ihan kun mä olisin täälläkin äsken jo ollut, mut... Minne päin? Kuka sen mulle kertoo? Noniin. Tää on nyt kyllä ihan tämmöstä väkisin kapuumista. Ha, siitä ei. Ei kovin helpolla nyt päästä taas. Tää ei nyt oikein näytä lupaavalta tällä hetkellä. Okei. Eikä sekään. Okei, I'm at the top. It's an awesome view. Let's get to work then, Mr. Crane. Siinä on kyllä ihan tuurilla, että saatiin toi hoidettu. Okei, tuolla on joku. Joku tommonen. There's a painting of a bloody blade on one of the monoliths. Anything else? A mask, perhaps? No, should I be looking for a mask? With the utmost diligence, Mr. Crane. This is very important. Mistä me sulla nyt joku maski löydetään, saakeli? Se on Herbi. Herbejä kyllä löytyis, jotka muille jakaa, mutta tää maskia. Maskia ihan heti löydä. Siinä ei ainakaan ollut vieressä, ei ollut mitään maskia. Kannattaa sanoa, että se on jossain puussa. Tipuks mä alas, jos mä menin tosta varmaan. Herbi. Saatiin joku uusi itemi, jota voidaan craftata. Se kun muistais yhtään, missä täällä jotkut maskit vois olla. En minä tiedä, missä sun maskit on. Herran jestas. Pitääkö mun ihan jokainen senttimetri täältä tutkia? Eikö nyt vaan vois tulla sellaan, että tadoo, tässä se on. No ei, mitäs täällä vois olla? Maski. Attila, I found this hole with, I don't know, I guess there are offerings inside it. And there's a mask in here too. Is it red? If it's red, take it with you. Be careful with it. Yeah, it's red. Should I take anything else? There's a lot of stuff in here. No, no, that should be enough. I think you can come back now, Mr. Crane. Okay, that's cool. How do I do that? We are very high, you know. Enkä puhu edes huupeesta, vaan me ollaan fyysisesti aivan pirun korkealla. Eiks niinku joku vaijerin laskuvarjo jotain? I wanna get down. Hei, kato, tässähän on tämmönen oikein selkeästi meille rakennettu juttu. Tästä pääset alas. Suoraa kuolemaasi. Noin. Huhhuh, se oli vähän hemmetin lähellä. Taas tosta nyt vaan tommonen noin. Älä saatta, mitä sä teit? Miks sä liuut siitä? Sakeli hullu mies kyllä. Tää vaikuttaa vähän siltä, että tää menee poikki. Eipäs mennykkään. Oho. Niin, täältähän löytyy oikein kiva reitti meille. Voidaan ehkä sittenkin selvitä tästä. Mutta huom vain ehkä. Nyt oli vähän väärä suunta. Saakeli.
Tästä oltais varmaan päästy vähän nopeammin, kun oltais vaan tiputtu kuolemaan. Me tais spafrannu jossain oikein kivassa paikassa. Tuossa oli kyllä nyt jotain. Mikä? HCTD Outfit. Alright. Hyvä, että tultiin tätä kautta. Löydettiin jotain ylimääräistä. Hetkone. Mikä toi? Aiku jaa. Se onkaan mikään kai. Hemmetti, mikä kiipeilmesta tää oikeesti on. Onnes päästiin pikkasen nopeemmin tää hoitama. Kun tos tarvinnut näitä kaikkia kiivetä läpi. Noniin. Eli nyt viedään sitten maski sille. Sinä pois. Onks meillä... Okei, meillä ei oo bensaa. Katsotaas nopeasti tästä läheltä. Siinä on vähän se. Tos vielä tästäkin. Hyvä, löytyy. Noin. Täyskäännös ympäri. Luulen, ettei saada... Ehkä tässä jaksossa tuskin saadaan driver leveliä, mutta aina voidaan yrittää vähän kerätä pisteitä siihen. Tää onkin pitkä top speedi. Kama on lopu jo. Noni, saatiin siitä. Oho, taas mä menen ajan. Tuttu mesta, mä menen tosta ajan ennenkin tonne alas. Okei, se nyt ihan mahdottomuus välttämättä olisi, että me saatais se leveli. Aha, no se jäi siihen pyörimään. No. Hemmetti, kuka on jättänyt oven auki. Tästä. Sattupa somasta. Tää vaan kaikkien noitten päältä, niin... Okei, ei me saada kyllä sitä... Driver leveliä nytten. Mä en tiedä, miksi mun kieli menee koko ajan ihan solmuun, kun mä koitan sanoa driver level. Mä koitan sanoa sen nopeasti driver level. Kuulostaa siltä, että mulla on joku... puhevika. Mutta ei se mitään. Puhevirat on ihan jees. Täältä näin. Noni. No. Miss? Valot päällä. Nyt mä oon tehnyt sun eteen kaiken maailman juttuja, saakeli. Is your mask, Attila? I don't know if it's gonna help with anything. Listen, the mother's obsessed with this prophecy. When the world is ravaged by plague, when darkness devours the earth, when men are as beasts to one another, when humanity shall be struck by corruption of both flesh and soul, then shall be revealed one man who, through an act of ultimate sacrifice, shall accept the mercy of the light.
and the God of the Sun shall be revealed through him, and through him will he speak, and his voice shall be the light and the healing. And he shall pass through the gates of death, so that he may bring new life. On every remaining painting, the God of the Sun, or a priest attempting to summon him, wears a mask like that one. So, yes, Mr. Crane, I believe you've helped me plenty. You need anything else? Only time and peace. I have to write everything down. I'll let the Acolytes know that you've helped me. Thank you, Mr. Crane. I'll call you the moment I'm done. Well, see you tomorrow, then. You promise? All right. I'll be waiting for you. Tomorrow? Okay. Joo. Sitten. Ilmeisesti mennään vaan ulos, että ne saa otettua meidän yhteen, että voidaan jutella niille. Olettaisin. Continue aiding the children of the sun. Soittakaa jo. Tuskin on hirveen pitkälle päästään, jos me lähdetään tästä ajelemaan johonkin, mutta... Joo, meillä joku tää story-tehtävä nyt auki tällä hetkellä. No, mennään sitten ajelee autolla, voisi saada se leveli sieltä. Vähän törmäilen zombaihin. Yritetään varovasti tää, ettei me yritettäis noin tynnyrei. Ei, no mikä tää on tää Smasher Jones? Destroy objects. No mitä objekteja täällä nyt on? Mä en pysty mitään täällä tuhoamaan. Tyhmät salens. Sotana. Tota mä en halunnut nyt perään, joten lähdetään vaan ajan pois täältä. Vedetään noita päin. Ympäri vaan uudesta. Se on teletappikin. Herran perse! Ai, ai, moi. Siitä olisikin pitänyt mennä vähän. Ai saatana, ai. No juu, ok, ei mua kiinnosta. Jos mä nyt vittu hävisin jonkun, mene nyt vittuun. Noin. Oho, siellä on taas maailmankaikkeuden tärkein viesti. Okei. Okay. Noniin. Me saatiin leveli. Ja mä luulen, että mä tiedän nyt mihin mä sen käytön. Eli tähän mä haluaisin nyt sen kyllä käyttää. Miinoja mä en haluu, mitään hälytysjuttuja mä en haluu. Toi vois olla toi UV-safe, se on ne hyvää. Toikin joo, bensaa riittäisi joo, electric cage, joo, kyllä mä otan ton. Noin. Crane, how is Attila? His silence goes on for too long. Wait, he didn't reach out to you guys? He said he was going to. Then he is all right? I helped him with his research. He told me that he has to write everything down now. Said he needs time. Go and find out, please, why he hasn't reached out to us yet. We must be certain that he will finish the task. Alright. No, ottakaa hetki, mä ensin katon, että oliks mulla niinku täällä vielä jotain. Ei vissi tossa niinku mitään. Joo. Voidaan katsoa, mitä se Attila nyt se touhua. Jaksaa. No, vääntö on tässä autossa, että siitä ei jää kyllä kiinni. Okei. Joudutaan jättää auto vähäksi aikaa, kun sinne.
saan sen kutsuttua tuolla kuitenkin takaisin. Jos katsoo, tarvitaan bensaa. Västä löytyy. Ah, get the big guy. Mä en kyllä enää tunnu kauhean isolta kavereelta. Ei oikeastaan kauheasti mikään ei tunnu enää isolta tässä. Paitsi, no oli täällä Attilan tykönä, oli se yksi saakelin mörsäri, mutta sekin kuoli kyllä tosi helposti. Aha. Autolla oltais jo perillä. Se oli pakko jättää. Se on ilmeisesti syventynyt nyt kirjoittelemaan siinä oikein kunnolla, kun ei ilmoittele itsestänsä mitään. Semmosia ne taiteilijat tuppaa vissiin vähän olemaan. Duct tape. Hei, onks täällä? Ei ollut postia, joten ei tarvitse postilaatikkoakaan. Siitä vähän nopeutetaan meininkiä. Oho, onpas meillä muuten vähän elämää. Sitäkin hyvä välillä koittaa pitää silmällä, ettei tuu mitään noloja kuolemia. Sen takia, ettei huomannut seurailla. Attila! Where are you? Täällä se aina. Jaha, mikä synto? What I have done, however it will turn out in the end, will give the mother a better answer to what she's looking for than any research I could have been losing time working on. You see, as a famous ethnographer, I came to Harran on the invitation of the local colonel's wife. The colonel, the mother. These were words spoken around here with utmost respect. Yet for me, after a while, they became just Amir and Jasmine. A happy marriage, if there ever was one. And it was at his request that I stayed behind when all hell broke loose. I was here when he came back to evacuate her. I watched as he got bitten, and when he asked me to stay, I did as he asked. I thought he'd want me to end his suffering. But that wasn't the case. He gave me something that I was supposed to pass to her, only if her state of mind after this tragedy didn't raise my concern. But I never saw her again. I felt rejected. I felt abandoned, and now that I'm about to die, I can't keep the promise. She still won't agree to see me. But you, you're different, Kyle. You have a chance to meet her. There is no other option for me. I have to leave what the Colonel gave me in your hands, Kyle. I know that when the time comes, you will make the right decision. Remember this code, please. 2519-8603. I apologize for any wrongs I have done, and I beg for your forgiveness. Attila H. Aha, nyt kuulosti kyllä siltä, että on vetänyt tässä hengen pois vissiin vai? Missä se on? Ei täällä. Onko se jättänyt tänne jonkun? Siinä oli joku mappi. Olis tää pöytä nyt vielä. Täällä mitään uusia noteja ole. What have you done, man? Where are you? Alemmas näyttää vieläkin. Aha. Mikäs tossa? Pika ponti. Ei. Pontit enää kiinnosta tässä vaiheessa. Missä? Sitä on päässyt niinku alaspäin johonkin. Tässä talossakin sieltä, no niin. Ha?
Tännekö? Siinäkö sä nyt oot? Attila, what the fuck have you done? Hey, it's Kyle Crane. I'm at Attila's house. What's Attila's condition, Crane? Speak. He slit his own throat. He put the mask on and killed himself. Mask? What mask? An old red mask I found at the Temple of the Sun. That old fool used you, Crane. What? How? To find this mask. We know all about it. That wasn't his task, Crane. Attila was deadly sick. There was a cancer eating his brain. He must have become convinced that if he put this mask on and slit his throat, the god of the sun would manifest and possess his body. But why? Why would he get that in his head? And he shall pass through the gates of death, so that he may bring new life. Attila interpreted that to mean suicide, an error that cost him his life. Take the mask, and try to find the book Attila was writing for us. Take them to Jasir, and we'll take care of the rest. Okei, otetaan se maski siitä, ja sitten oli se kirja varmaan jäänyt sinne pöydälle. Sen sitten koettiin jotain pelastuskeinoa itsellensä, tai jotain tuon puoleiseen ainakin parempia olosuhteita kaiketi. Tiedän noista. Tuli ilmeisesti jo niin epätoivoinen, että ei nähnyt enää muuta ratkaisua. Siinäkö se on? Jasirin tykö pitäisi sitten lähteä. Mä rupesin katsoa, että meillä ei kyllä ehkä niin pitkälti enää tässä aikaa ole tällä kuvauskerralla, että me sinne asti päästäis. Mistä me päästään ulos? Täältä näin. Kus pitkä matka sinne on kyllä 2 kilsaa, että kyllä sinne nyt ajo mennä kestäis sen verran pitkään. Mä luulen, että me tässä vaiheessa todetaan, että me ei sinne asti selvitä. Voisin koittaa vetää loppujuonon kerrankin niin, että mä ajan ja lopetetaan kesken kaiken niin sanotusti video. Semmoinen lentävä lähtö, jos niin voi sanoa. Joten mä hyppään tosta auton kyytiin. Lähden ajeleen sinne Jasirille päin. Ja kiitän tässä kohtaa nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava. Jättäkää kommenttia. Pistäkää kanava tilaukseen. Painakaa myös kellokuvaketta, niin saatte tietää aina uusista videoista ja niin poispäin, joten ei kai siinä muuta kuin, että se on moro.